On nyt sitten vajaa 3 minuuttia aikaa, tai siis teillä on vajaa 3 minuuttia aikaa selvittää, kuka teillä on siellä ykkösenä. Eli nyt vaan soittamaan niitä, nyt parantelemaan niitä finaalilinjan aikoja. Kyllä, eli nyt tässä vielä on reilusti aikaa uusienkin pelaajien lähteä mukaan, eli tervetuloa vaan kaikki uudetkin pelaajat mukaan tähän lähetykseen. Tässä me siis haemme hedelmän nimeä, ja se on siis kätkeytynyt tuohon meidän sanasekoon. Me yritämme täällä selvittää, että kuka on voittaja, ja minä yritän täällä vaihdella näitä akkuja, kun minä pystyn siihen. Kyllä. Eli nyt ei enää kannata sinne finaalilinjalle soitella, nimittäin nyt me lähdemme selvittelemään, että kuka on mahdollisesti tuo voittaja, eli kenellä on nopein aika, eli tulokset rekisteröityvät ja sitten meidän pitäisi saada tänne voittajalinjoille. Kyllä, näin tapahtuu ja katsotaan sitten siellä, että kuka oikeasti tuon rahan itsellensä halusi. Näin. Kyllä, nyt kuuluu ja hienosti. Pahoittelut, tässä oli pieniä akkusäätöjä, mutta hei, kiitos kaikille soittajille. Kohta selvitetään, että kuka on 500 € rikkaampi tänä aamuna. Aivan loistavaa ja katsotaan, että onko siellä mahdollisesti nyt sitten tapahtunut joku mullistava muutos tuossa 3 kärjessä. Eli ykkösenä on oltava, jotta sen 500 € tässä lähtee sitten jakoon. Eli nyt on peliaika päättynyt ja tulokset rekisteröivät. Kyllä. Ja hei, jos et tänään nyt sitten sattunutkaan voittamaan, niin tietysti tänään kannattaa olla hereillä, nimittäin tänään hän lähtee taas huimia summia jakoon Televisassa, eli vielä on mahdollisuuksia voittaa. Näitähän lähetyksiä tulee joka päivä, eli ei kannata nyt sitten suuttua, jos tänään ei tärpännyt, eli voit siis näitä pelejä pelailla jatkuvasti. Ja jos nyt olit ensimmäinen kerta, kun pelasit tätä peliä, niin hyvää harjoitustahan sinä sait, eli tänään kannattaa sitten